Alright, meitsi on just tehnyt taiteellisia lyhytelokuvia linnuista mun koko elämäni silleen, että mä oon lintuaktivisti. Niin, että mä tykkään just puolustaa sorsia, koska sorsilla ei tällä hetkellä hirveästi oikeuksia. Sanotaanko oikeastaan niin koko Suomessa sorsien oikeuksia poljetaan aika huolella. Toi on vissiin Petteri, mä en oo ihan varma, se tulee tuolta kaukaa. Ei, kun Juliahan se on, kun se on naarassorsa. Sorsat ei saa mitään sosiaaliturvaa, kirkko ei hyväksy sorsia, puhumattakaan 2 urossorsaa, jos haluaisi jotain vähän temmeltää. Ei mitään puhettakaan. Yleensä mä luetaan tätä samaa kirjaa, mikä on mulle pyhä kirja, mitä mä en vaihtaisi mihinkään. Vitun tärkeä teos nykyyhteiskunnasta ja just sorsio-oikeudesta. Me saamme siinä katkaistua. Meillä on se etuoikeus. Etuoikeus! Amnesty ei oo kiinnostunut yhtään. Mä oon sinne jotain e-mailia yrittänyt heittää, niin ei niitä kiinnosta. Ei oo kuulemma ihmisiä. No mitäs ne sitten on, niin jos sen on? No eläimiä. No niin, mutta onhan ihmisetkin eläimiä. Että kaikkihan tässä ollaan eläimiä. Terveiset vaan sinne Amnestin puolelle sitten vaan. Kato, kun Tero tulee lähelle. Jumalauta! Saatana, se on kuin Sedu Koskinen yökerhossa. Tämä on minun paikka. No silleen aika paljon jengi on just soitellut silleen, että hei, tee Lintupongari 2. Come on, tee. Silleen, että joku tuntemattomat ihmiset vaan soittanut. Joo, mähän tee. Siis kyllä en mä tätä rahasta tee, mut pakkaa munkin on jotain vitu hilloa syödä. Että mä menen nyt niinku tapaa mainostoimiston tyyppejä, koska TV on tilannut multa dokkarin. Sitä mä en tiedä miksi vittus mä menen mainostoimistoon, mutta tää on vähän tällaista nykyään. Tää on vittu just tämmöstä vitu hienosäätöä. Mikä sun nimi on? Toni. Toni, okei. Kirjoita sun nimi tohon, sun täytyy kirjautua sisään. Aha. Tohon koneelle ja joo, haluatko teetä tai kahvia tai jotain? No, jos olisi vihreä teetä, niin olisi kyllä tosi kiva. Okei, joo, mä tuon. Joo. En mä mitään kirjata. Näyttöjä joka puolella. Vitu kliininen paikka. Vittu mikä hipsteripaikka. Kello kun joutuisi itse olemaan täällä duunissa. Vittu. Toni! Toni! Kuule Toni, sä oot tehnyt näitä sun Lintubongari Pro-videon tonne YouTubeen. Olisiko sulla kenties kiinnostusta lähteä meidän kautta tekemään TV-lle samantyyppisiä videoita? No totta kai, mutta just se, että mä haluan pitää mun taiteellisen vapauden siinä. Kuule, Toni, mä kerron sulle, meillä täällä mainostoimisto Good Ideassa on ollut aina taiteellisia, luovia ihmisiä. Ja mä oon ymmärtänyt sen, että taiteellisten ja innovatiivisten ihmisten pitää päästä kukkimaan. Laita tohon alle sun allekirjoitus, niin päästään tekemään. Ja taiteellinen vapaus. Taiteellinen vapaus tiettyyn pisteeseen. No miten se sun linnudokkari edistyy? Se edistyy hyvin. Tää on vähän niinku tämmönen sivistynyt keskon varasto, että mä sain nyt oman työhuoneen täältä ja mä saan käyttää firman autoa, että hyvin menee. Jotain pieniä muutoksia tietenkin on joutunut tekemään siinä, niinku, että mä oon joutunut ottaa hyvä. Jotain tiettyjä yhteistyökumppaneita niin mukaan ja tehdä jotain pieniä kompromisseja esimerkiksi siinä, että siitä on tullut vähän lyhyempi. Niko! Jossain vaiheessa kännykkämatoskapa. Hyvä. Niin, tästä on niinku sit tullut niinku mainos dokkarin sijaan. Sori, tuossa oli loistava riffi äsken. Ei pystynyt Oliko sulla joku kysymys vai? Niin, että tästä on tullut mainos teitä niinku dokkarille. Niin, tai siis... No hei, mikä on mainos? Joo, kuvaukset menee ihan hyvin. Ei mitään. No tässä pieni ongelma. No pieni ongelma on se, että noin vittu sorst ei suostu juomalta kokista. Kuule Toni, ton TV sen nettisivut pitäisi jollain tavalla saada siihen videoon mukaan. Joo,
Kyllä se varmaan onnistuu. Pitää vasta vaan tiivistää. Pitää tiivistää. Alright, ei mitään muuta. Alright, moro! Anja! Monet ne naamiaiset on? Oi vittu, nyt pitäis oikeesti saada vittu. Vähän homma eteenpäin vittu, tässä on aikataulu vittu sorsat. Juokaa vittu! Vittu kun ei voi juoda. Vittu, piti vähän kouluttaa vittu. Alright. No niin, Tonihan se sieltä tuli. No niin. Joo, terve. Terve. Toni. Hauska tavata. Moro. Morjesta. Tässä olisi tää vihreä tee sulle. Taas sä tuot teetä. Painu takas töihin siitä. Niin, painu vittuun! Mä todella toivon, että te ja kanavan puolelta ootte yhtä innostuneita kuin minä. Mä toivon. Joo, meillä on vähän samanlaisia fiiliksiä, että todella toivotaan Pete, että tää on se, mikä ratkaisee peliä. Kyllä. Pistä pyörimään ja sinne. Joo. Selvä, tästä näin. Suomessa on paljon sorsia. Suomen sorsilla on hyvät oltavat, koska he nauttivat kolajuomaa. Sorsat arvostavat tahratonta puhtautta. Sen takia he peseytyvät usein. Urossorsat eivät myöskään kärsi erektiohäiriöistä, koska he käyttävät ultraerektiopotenssiilääkkeitä. Tää on hieno. Mun täytyy sanoa, että olette onnistunut tässä jätkät. Kiitos. Ja tää on hyvää työtä. Tää on se, mitä meidän kanava tarvii ja tästä me tehdään hitti. Me voi olla jotain pientä viilaamista teepään. Tää on aivan. Ei, oikeesti, aika lisä. Siis Aika lisä. Mä en enää voi olla tässä mukana. Mitä sä teet? Mä oon oikeesti saanut paremman tarjouksen. Oot saanut paremman tarjouksen? Mä oon saanut paremman tarjouksen. Missä? Hauskoista kotivideoista. Hauskoista kotivideoista? Kyllä, Olet sä just kaivannut äsken. hauskoja kotivideoita? Mä oon pahoillani, mä en pysty. Sori. Siis jumalauta oli, siinä on vielä tonni kiinni ja mun toinenkin. Siis